Marita Karvinen Setasta, te olette tällä maailmakoulussa tapahtumassa. Minkälaista globaalikasvatustyötä Seta tekee? Seta tekee globaalikasvatustyötä erityisesti ihmisoikeuksien saralla ja tässä tapauksessa Setan tapauksessa erityisesti seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen saralla. Ja mitä tulee tähän koulumaailmaan, niin Seta toteuttaa kouluvierailuja ja erityisesti Setan jäsenjärjestöt eri puolilla Suomea toteuttavat näitä kouluvierailuja. Meillä on vajaa 200 kouluvierailuja ympäri Suomea. Mutta koska me ei haluttaisi, että näitä LHBTI-asioita käsiteltäisiin vain silloin, kun joku koulu tilaa tämmöisen kouluvierailun, niin meillä on myös materiaalia opettajille. Koska meidän mielestä on erittäin tärkeää, että tämä asia tulisi esille ihan jo sieltä alakoulusta, miksei päiväkodeistakin asti alakoulusta ja siitä eteenpäin hyvin erityyppisissä oppiaineissa, ei pelkästään siellä terveystiedon seksuaalikasvatustunneilla. Sitä järjestää myös työpajan tässä tapahtumassa. Kyllä. Kerrotko siitä? Tässä työpajassa me pyritään antaa just työkaluja opettajille. Ensinnäkin siihen, että miten käsitellä näitä asioita siellä luokassa eri ikäisten oppilaiden kanssa ja eri näkökulmista. Yhteiskuntaoppi, uskonto, etiikka, psykologiakin. Ja toisaalta niin pyritään myös antamaan sitten välineitä opettajille ihan siihen, että miten kohdata esim. Sukupuoleltaan moninainen nuori siellä koulussa. Eli pyritään tavallaan voimaannuttamaan opettajia, jotta he pystyisivät ja uskaltaisivat ottaa näitä asioita esiin ja toimia oikein sitten siellä koulumaailmassa. Kiitoksia. Kiitos. Hanna Seitäpuro, olet täällä maailmakoulussa tapahtumassa. Mitä tulit hakemaan täältä? Mä oon kiinnostunut ihmisoikeuksista ja ympäristöasioista ja toivoisin, että mä löytäisin niihin liittyviä tietoja ja vinkkejä ja asioita, miten niitä voi käsitellä sitten oppilaiden kanssa koulussa. Ympäristöasiat ja ihmisoikeudet liittyy niin läheisesti toisiinsa, että niitä ei voi erottaa toisistaan, niin toivoisin, että saisin jotain vinkkejä, että miten niitä voi käsitellä. Joo. Oletko jo löytänyt jotain järjestöjä, jotka sitten antavat vinkkejä? Joo, kyllä niitä on. Että Rauhan koulussa on itse ollut vähän mukana tämän syksyn aikana ja sitten mä oon biologikoulutukselta, niin sitten näitä ympäristöjärjestöjä materiaaleja mä oon selannut jo aikaisemminkin aika paljon, mutta tulin vähän lisävinkkejä hakemaan täältä. Joo. Osallistutko nyt iltapäivällä johonkin työpajaan? Joo, mä oon menossa siihen WWF:n ja UNICEFin työpajaan. Joo. Mitä siellä käsitellään? Siellä on aiheena vihreää draamaa ja suvaitsevaisuuskasvatusta. Eli sellainen. Mites, osallistuitko jo aamupäivällä tähän luentoon? Joo. Olin. Mitäs mieltä olit siitä? No, kivoja puheita oli ja ajankohtaisista asioista, että tykkäsin erityisesti tästä viimeisestä, missä oli kaksi Johannaa vetäjänä, en muista sukunimiä, Johanna Laaja ja kukahan oli toinen Johanna, mutta siitä käytännöllisyydestä, mikä siinä heidän esityksessään oli, että miten erityisesti voi näitä kysymyksiä tuoda luokkahuoneeseen ja käsitellä luokkahuoneessa. Ja sitten erittäin ajankohtaista oli tämä Planin esittelijän puhe siitä, kuinka median avulla kaikenlaiset asiat vyöryy ihmisten elämään ja koskettaa ihmisiä. Sellaisetkin asiat, joita tapahtuu ihan jossain hirveän kaukana toisella puolella maailmaa, mutta kuinka ne voi satuttaa ihmistä Suomessa, että miten sellaisia asioita pitäisi käsitellä. Se on kanssa ajankohtainen ja tosi tärkeä asia. Itse koet globaalikasvatuksen tärkeänä? Koen, joo, ilman muuta. Kyllä. Tuntuu, että suhteessa maapallo pienenee koko ajan, että semmoiset hyvin kaukaistenkin maiden asiat tulee niin lähelle ihmisiä, niin ilman muuta niin täytyy paremmin ja paremmin oppia ymmärtämään ihmisiä ja kaukaisia maita ja mitä siellä tapahtuu. Ihmisten
elämään liittyviä asioita ja ympäristöön liittyviä asioita, että ne ei sit loppujen lopuksi ole kuitenkaan niin kauhean kaukana. Ne on aika lähellä usein. Krista Karlsson, olet täällä maailmakoulussa tapahtumassa. Mitäs tulit täältä hakemaan? No, minua itse kiinnostaa tämän tyyppinen asia. Meillä on tähän pohjautuva tyylinen kurssi tällä hetkellä menossa, eli sitä kautta myöskin, että on kurssi osallistuminen, mutta sitten on tämmöinen päivä tässä sopivasti kanssa, mikä liittyy aiheisiin. Ja opiskelet opettajaksi? Joo, kotitalousopettajaksi. Joo. Miten globaali kasvatus omassa työssäsi, mitä ajattelet, että sä tulet sitä toteuttamaan? No ensinnäkin meillä on aika paljon koko ajan enenevässä määrin eri kulttuureista ja uskontokunnistakin niin ihmisiä niin luokissa, oppilaissa. Eli meillä ja heillä saattaa näkyä näissä erilaisissa ruokakulttuurien vaikutukset siinä, että mitä tehdään, mitä voidaan tehdä jossain tapauksissa. Ja samalla tutustutetaan meidän kulttuuria, ruokakulttuuria ja myöskin meillä käytettäviä ruoka-aineita niin kuin tuodaan sitä kautta näihin koteihin, jotka on niin kuin vasta tänne syntynyt tänne pohjoiseen. Mm. Ja sitten tietysti myös se, että mitä meidän ruokavalinnat vaikuttaa kokonaisuudessaan. Hmm. Oletko löytänyt hyviä vinkkejä tältä järjestöiltä? Joo, kyllä on löytynyt ihan, että tuosta jo hyvin hitaasti ollaan tultu tänne päätyyn asti edeten käytävää. Että on paljon erilaisia ja mielenkiintoisia suuntia ajatuksia. Ja kohta osallistut työpajaan nyt iltapäivällä. Kerrotko siitä? Joo, eli kun mä oon etukäteen kattelin, niin päätin lähteä niin omien kiinnostusten pohjalta tähän, missä katsotaan näitä valokuvien käyttöä mediassa ja lasten, millä lailla sitten nämä heijastaa meille ja viestittää asioita